Tässä ollaan tällaisella maakuntamatkailureissulla. Tää on sen joulukuussa kävelyllä. Ja luntahan tässä ei näy eikä muutakaan. Ei näy lehtiäkään puissa. Ja näköjään avotulen teko on tässä kielletty. No täällä ei kyllä paljon näy muuta kuin pelkkää merta ja laivoja. Ja muutama ohikulkija saattaa tulla tässä välillä matkaa varrella. Ja täällä nyt ei paljon ehkä avotulia tehdä. On tässä nyt puita tietenkin kaatunut ja tässä on tätä kasvillisuutta. Ja tässä jatketaan tämmöistä polkua pitkin. Kävellään tässä satama-alueella. Tässä jatketaan täällä ehkä tämmönen päiväkävely näin lauantaina 13. joulukuuta. Ollaan tekemässä tämmöistä lenkkireissua tässä saariston lähellä.